Sitähän ne väitti venäläiset sitten täällä, nimittäin 90-luvulla kävi 6 ukrainalaista, jotka oli ollut täällä taistelussa. Ja meillä oli yhteinen illanvietto tuolla Raatteen tien varressa sitten. Ne sanoi, että kun suomalaiset ampu puusta, että ne oli käeksi sanovat, kukuska. Joo, että ne meni puuhun ja ampuvat sieltä ja siinä on yksi kersantti Morosov, joka väitti sitä kohdasta. Mä sanoin, että näikkö se näin sitten tosiaan, niin Tulukin kanssa välityksellä keskusteltiin, että siellä puussa oli joku niin, ja sieltä ampui. Niin sanoi, että eihän kyllä tämä ampujaa nähnyt, mutta niin, hän näki, kun suksilla joku jälki meni siihen puun vierelle ja siihen oli sukset, oli nostettu sitä puuta vasten pystyyn. Se luuli, että se on tosiaan joku mennyt sinne puuhun. Siihen oli joku tietysti suksensa jättänyt ja nostanut pystyyn siellä. En minä ainakaan kyllä ketään nähnyt, että olisi puussa ollut ampulassa. Missäkin oltiin, kyllä me käytiin sitten. Nuotiotin mentiin jonkun verran sinne takemmas ja siinä on vesistöt, niin siinä saa olla. Oli semmoista levennystä siinä, oliko se niin kuin pikku lampi siinä vesistön kylässä, josta sitä haettiin vettä pakkiin ja siinä rannalla sitten tuorittiin, että saatiin edes vettä keitettyä vähän sen ja suotettiin. Niitä jäisiä eväitä sitten, että meillä ei ollut mitään muuta evästä kuin lihapurkkeja oli ja leipää ja oita oli kyllä sitten. Sehän oli siellä sitten sotahommissa, niin oli täällä Raatteen taistelun jälkeen, kun ruvettiin tätä taistelualuetta puhdistaa, niin koiran kanssa sitten kuljettiin näitä 2 miestä, kun menettiin tänne, Kähkönen ja minä. Sehän oli ne venäläisten korsut ja asuntopoterot ja muut, nehän oli siinä tienpenkassa ja osittain tielläkin ja lähellä tietä. Ja ne taistelut suunnilleen loppui, niin niitä ruvettiin sitten järjestelmällisesti sitten puhdistaa sitä aluetta verran kanssa. Koira ilmoitti, jos siellä on. Venäläisethän oli jo antautunut, mitä nyt, jotka halusi antautua, nehän oli antautunut jo aikaisemmin siinä otettu ja siirretty pois siitä. Niitä ruvettiin sitten mennä järjestelmällisesti ihan ja puhdistaa sitä aluetta. Kyllä siellä me
mekin saatiin vielä vankeja lähelle 20. Niitä oli, en muista, oliko 16 vai 18 vankia, kun me saatiin sitten siinä. Sen voi sanoa, että ne oli ainakin ne oli nälkäisiä, ne oli pelokkaita, kyllä ne oli pelotettu tarpeeksi pahasti, että suomalaiset tappaa teidät kaivaa silmät päästä ja mitä kaikkea. Ja ne tuli, niille oli esitelty. Ja kun kulettiin, koira oli tavallisesti, se oli kyllä taluttimessa kiinni, että semmoinen pitempi naru oli siinä. Ja se ilmoitti jo, jos sattui, että se haistoi, että siellä on ihminen ja elossa oleva, eli kuolleista. Niin kyllä se pysähtyi ja rupesi murisee ja elehti, että sen tiesi, että siellä nyt on elämä ole. Sitten ruvettiin karjumaan rokiveertä ja itisutaa. Ja niin pikkuhiljaa sieltä rupesi kömpimään esiin. Ja tulivat, toisilla oli kädet paleltunut pahasti ja niillähän yleensä käsineitä ei ollut monellakaan ja niin kauhean pakkaset kuoli, niin oli. Ja muuten kylmissään olivat, eihän ne ollut, oli monta vuorokautta jo muutamat olleet siellä, mitä nyt oli sitten manttelia tai jotakin vaatetta oli kyllä. Täällä valittiin, että tähän sen semmoiset pakkaset, kun kauheammat pakkaset oli justiin siihen aikaan. Niin. Ei sitä enää silloin, niin ei sitä tarvinnut pyssyä käyttää muuta kuin pelotuksena vaan, jos joku silloin, kun näitä vangiksi antautui. Ja meillä oli ne vangitkin, kerättiin sitten siihen toiseen telttiin. Tämä, joka me saatiin, niin se oli monta vuorokautta sillä lailla, että ei me yöaikana sen kummemmin vartioitu, kun koira oli ovisuulla, oli koira siinä ja teltan takana toinen koira siinä, että ne rupesi äriseen ja heti jos sieltä tulivat lieppeen ylikurkistelemaan tai muuta, ettei sinne. Ja olivat onnellisia, kun saivat olla lämpöisessä. Puita oli kyllä sitten, puita hommattiin niillä, ne itse lämmitti ja olivat siellä. Ja säilykepurkkeja sitten niiden omia eväitä sieltä kannettiin niiden kuormastosta ja niitä me syötiin itsekin, niitä lihapurkkeja sitten sitä sai.